Ups, varovasti. Onko ollut kivaa tällä laivalla? Yeah. Tohon, tuo kame. No, mikä se on? Mämmiä! Mikä se on? Mitä se on? Ei isi tiedä, joku se on. Tuo on minun kuoluisi. Tuolla on minun kuoluisi. No. Mitä siinä on? Tässä hotdogia syöden kuninkaanlinnan portailla lähes tulkoon. Olisiko tuo jännä paikka? Nee.
Sinne sammat. Mitä se teettää, kun viien jälkeen herri? Ja mulla on sitten reissun ainoa. Aiva on siellä. Ensi purasu. Onko se hyvä? Sulla on sämpylä. Vähän sun ei. Katos, lahtelaista totta kai. En voi. Ei onnistu. Missä Arttu kävi? Kerroppa. Missä käytiin? Missä? Käytiinko Tukholmassa? Ei. Käytiinko laivalla? Ei. Hikö? Ei. Oh, täällä rupesi satamaan.